Minä olen Aki ja tällä kertaa näihin puupiksailuihin liittyen kunnostellaan tämmöistä vanhaa vihreää käyttölaatikostoa. Ja tälle on tarkoitus tehdä semmoinen uuden maalipinnan maalausprosessi, jossa vanhaa maalipintaa hiotaan sen verran, että sitten lähtee se irtonaisin maali pois ja se karhentuu. Ja siinä sen jälkeen sitten uusitaan ehkä näitä kahvoja, mitkä on vähän mennyt rikki. Ja sitten putsaillaan ja viimeiseksi sitten maalataan tämä pinta. Ja eiköhän aloita heti hommiin, aloitetaan hionnalle ja edetään sitten tuohon varsinaiseen maalaukseen. No niin, seuraavaksi etenemme näihin laatikostoihin ja näiden pinnat olisi tarkoitus hioa. Ja koska lähestulkoon joka laatikosta oli kahvoja hävinnyt tai niissä oli jotakin vaurioita, niin ne olisi nyt hyvä irrottaa, niin se helpottaa myös tätä hiontahommaa. Ja nämä on alun perin kiinni liimaamalla. Ja se on sen tyyppisesti kiinni, että tämän kahvan jatkeena on pieni uloke, joka on sitten liimattu tänne puussa itse tässä vastakappaleessa olevaan uraan. Ja se jää ikään kuin piiloon se liimaussauma. Ja tämän kahvan saa irti, ainakin meikäläisen tapauksessa sillä lailla, että tuonne pistää tautan alareunaa vasten, kahvan alareunaa, ja sitten vaan naputtelee vasaralla vaikka molemmin puolin, niin se irtoaa joko tätä laatikon tasoa pitkin tai sitten ihan alempaa sitä urasta. Ja sen jälkeen tämä voidaan hioa paljon helpommin tämä meidän laatikon pääty ja sitten asentaa semmoiset kahvat kun itse haluaa. Eli irrotushommiin ja hiomishommiin seuraavaksi. Nyt nämä meidän laatikoiden päädyt on saatu hiottua. Ja sitä ennen mä irrottelin nuo kahvat, mitkä oli tossa kiinni. Eli nehän oli liimattuna tuossa päällä, niin mä palttasin ne pois sieltä. Ja se onnistui kohtuullisen hyvin. Mä sain muissa laatikoissa sen kahvan irrotettua, niin se jäi se loppu jämä sitten suurin piirtein tämän laatikoston pinnan tasolle. Mutta tässä yhdessä laatikossa kävi niin, että tuo kahva irtosi liian syvältä, se tuli ikään kuin juurineen pois. Ja nyt tänne jää se liimakolo, mikä siinä oli alun perin. Ja tarkoitus olisi nyt sitten seuraavaksi täyttää tämä kolo, jotta siihen pystyy sitten suunnittelemaan sitä kahvarakennetta päälle. Ja tämä kolo mä ajattelin täyttää ihan puumateriaalilla. Ja ihan ensimmäiseksi mä kahtelin suurin piirtein mahdollisimman ohutta listanpätkää. Tietenkinhän se olisi optimaalisinta, jos se olisi täysin samaa puuta ja just oikean vahvusta. Mutta mä otin tähän ensin mitan. Ensinnäkin sen, että kuinka pitkä tuo railo on, tai siis tuo liimakolo. Merkkasin sen tähän puuhun, sen pituusmitan. Sitten tietenkin leikkasin tästä listasta semmoisen tarpeeksi pitkän pätkän, eli tämän näköisen palikan. Sitten otin tähän leikkaamani palikkaan vielä sen leveyden, eli kuinka leveä tuo meidän railo on. Ja sitten leikkasin vielä sen leveysmitan oikeaksi.
Ja tietenkinhän tässä oli vielä paksuuttakin liikaa, eli kun tämä on näin vahva kappale, niin se jäi sitten pullottamaan tuosta pinnan yli. Jotenkin mä suurin piirtein tämän paksuisesta lähtökohdasta sitten talttasin vielä puolikkaan, eli mä sain sitten sopivasti tuosta yhden syyn kohdalta halkeamaan tämän puun, niin nyt meillä on sitä 2 tämmöistä ohutta soiroa, jotka sitten passaa näihin meidän olemassa oleviin koloihin. Eli nuo lipareet laitellaan tonne. Ja sitten kun nämä soirot liimotaan ja painetaan tuohon, niin sitten meillä on aika hyvä semmoinen lähtökohta, joka on lähes samalla tasalla tämän alkuperäisen puun kanssa. Ja eiköhän ruveta liimaan operaatioihin ja sitten voidaan ruveta suunnittelemaan niitä kahvoja tähän päälle. No joo, nyt on liimapuristimet irroteltu ja tämä meidän puusuikale on nyt täyttänyt ja jämähtänyt tuonne koloon. Ja siellä on nyt sitten ainakin jotakin kiintiä, mihin saadaan kiinnitettyä se meidän uusi kahva. Ja jos tästä haluaisi oikein siisti, niin tämähän voisi vielä tämän onkalon, mitä tänne jää tätä ikään kuin tyhjää aluetta, niin täytellä sitten vielä vaikka puukitillä. Mutta mä tuun nyt luultavasti asentamaan ihan pinta-asennuksena uuden kahvan tuohon päälle, niin se jää sitten piiloon tuonne alle. Mä menen tosiaan seuraavaksi kahvan kiinnitysten kautta sitten siihen maalausprosessiin. Eli sitä kohti. No joo, seuraavaksi olisi tarkoitus mennä näiden laatikoiden kahvoihin. Eli kun meillä nyt puuttuu kokonaan näistä laatikostosta ne vetokahvat, niin sitten tähän pitäisi nyt asentaa jonkunlaiset ehdokkaat tilalle. Ja mä nyt ihan ajattelin lähteä leikittelemään idealla ja koittaa veistellä itse jonkunlaiset kahvat. Ja tarkoitus olisi tehdä sellaiset ihan yksinkertaiset kahvat, mistä saa kiinni, mutta niihin ei tule mitään hienoja kuvioita sun muita. Että kun on muutenkin tuolla laatikossa tommonen aika yksinkertainen käyttöesine. Ja ensin suosittelen tekemään niin kuin minä nyt teen, eli käyttämään metsän oksaisilta ja halkeiluilta puuta, mutta mä nyt otin ihan lautatavaraa, mittasin vähän, että kuin pitkä kahva siihen pitäisi tulla. Sahasin ensin sitten lautatavarasta pätkän, sitten otin jyrsimen ja jyrsein siitä puusta sitten nuo reunukset siistiksi. Eli ne on ikään kuin pyöristetty. Ja sen jälkeen hioin vielä tuo pinnan puupinnalle. Ja sitten katkasin siitä tämmöisen sopivan pätkän. Mä uskon että tämä on ihan semmonen yksinkertainen siisti kahva tuohon kokonaisuuteen. Ja seuraavaksi veistelläänkin sitten lisää näitä. Tähän nyt tarvii ainakin 6 kappaletta tähän meidän laatikosta. Eli veistelyhommia. No niin. Seuraavaksi olisi tarkoitus asennella kahvat meidän laatikostoihin.
koska nämä on tarkoitus maalata samalla kertaa, niin että kahvat ja laatikko tulee samaan sävyisiksi. Ja kahvat mä ajattelin kiinnittää ihan vielä ruuveilla, jotta ne sitten pysyy paikallaan. Ja mä haluan, että tuon ruuvit tulisi heti kerralla oikeaan kohti, jotta ne ei jää sitten törröttää ja tämä kahva varmasti kiinnittyisi. Ja sen takia mä ajattelin porata näihin laatikostoihin semmoset ohjaavat reijät niitä ruuveja varten. Ja tähän mä ajattelin käyttää semmoista niksiä, että mä oon tähän kahvaan istuttanut naulan pätkät niille kohdille, mihin ne ruuvit olisi tarkoitus tulla. Eli mä oon katkaissut normaalista naulasta pätkän, terottanut hieman myös sitä katkaistua päätä ja sitten upottanut ne naulan pätkät tähän mun kahvaan. Tällä mä voin nyt sitten painaa merkit sille kohdalle, mihin mä haluan sen kahvan lopulta asettuvan. Eli mä voin asettaa sen vaikka tuohon, jos se tuntuu, että se on tässä kohti hyvä asennuskohta. Ja sitten hieman painaa sitä kahvaa. Niin nuo naulan päät jättävät sitten pienet kolot tänne vastakappaleeseen ja niitä koloja pitkin on sitten hyvä porata ne ohjaavat reijät kiinnitysruuveja varten. Elikkäs lyhyesti ja ytimekkäästi seuraavaksi porataan reikiä, ruuvataan kahvat kiinni ja sitten aletaan maalaamaan näitä osia. Nyt on päästy projektissa siihen vaiheeseen, että kahvat on kiinnitetty laatikostoihin ja sitten kaikki nämä meidän maalattavat osat on hiottu ja sillä tavalla valmisteltu maalausta. Seuraavaksi sitten tehdään karkea puhdistus imuroinnin avulla. Nyt kun karkea putsaus on saatu tehtyä, niin sen jälkeen nämä meidän maalattavat kappaleet kannattaa asetella sillä tavalla, että ne on sitten helppo maalata. Eli niitä ei tarvitse sitten enää sen maalauksen aikana pyöritellä, jotta saa joka puolelle maalata. Ja just ennen maalausta nyt sitten seuraavana operaationa on putsata meidän maalattavat pinnat vielä vähän paremmin. Ja siihen mä käytän ihan tämmöistä kohtuutettua pyyhekangasta. Ja tällä sitten pyyhitään ne viimeiset pölyt, mitä tuohon on jäänyt. Ja sitten päästään maalaamaan. Nyt kun kaikki esivalmistelut on tehty, niin viimein päästään siihen oikein maalausprosessiin. Ja tähän tarvitset nyt vähintäänkin sitä valitsemasi maalia.
Sitten purkin aukaisemiseen vaikka talttapäinen ruuvimeisseli käy hyvin. Sitten jonkunlainen sekoitustyökalu pitää olla. Ei tee käytä ihan tämmöisiä kertakäyttöisiä muoviveitsiä. Ja sitten tietenkin joku millä sitä maalaa. Itse nyt käytän pensseliä, mutta se nyt voi olla mikä vaan valitsemasi maalaustapa. Ja sitten on tietenkin hyvä olla jotakin rättejä putsailuja ja vaikka käsille jonkunlaiset suojakäsineet sen maalauksen ajaksi. Mutta seuraavaksi maalataan. Nyt on saatu tuo maalaus suoritettua ja pinnat on nyt sitten tämmöisen tumman vihertävän sävyisen. Mä ajattelin vielä parantaa tätä viimeistelyä sillä, että mä maalaan toiseen kertaan samalla maalilla vielä telan kanssa nämä isot ja laajat pinnat, niin saadaan sitten toivottavasti nuo siveltimen jäljet pois ja tulee semmoinen tasainen kiittävä lopputulos. Elikkäs vielä pikku maalausoperaatio ja sen jälkeen päästään katsomaan sitä lopullista tulosta, miltä tämä näyttää. Nyt ollaankin projektin siinä vaiheessa, että kaikki maalaustyöt on tehty ja kaikki on nyt paikallaan. Eli voidaan ihailla tätä lopputulosta. Ja minusta tästä tuli siihen lähtökohtaan verrattuna niin tosi hyvän näköinen. Ja sitten vielä tämä maali ja tämä puolikiintävä sävy sitten passaa tähän kyseiseen aikakauteen, mitä tämä meidän laatikosto edustaa. Ja tämä projekti alkaisi nyt olla tässä. Minä kiitän seurasta ja mennään kohti uusia projekteja. Moi!